niin siinä on hirveän paljon enemmän mahdollisuuksia. Ja jos tehdään sellainen valinta, että käytetään kaikki niitä mahdollisuuksia, tekstiä, piirroksia, valokuvaa, liikkuvaa kuvaa ja sitten meillä vielä tässä sarjakuvaa, piirrettyä kuvaa, niin se vaatii paljon ennakkosuunnittelua ennen kuin se laittaa mennä, varsinkin jos ottaa jotain videoklippejä, niin kuin mun kirja on elokuvakirja, niin jos tekee ammattimaisesti silleen, että siinä on koko porukka, niin sittenhän se on niin kuin elokuvatyötä, että saa ne klipit tehtyä. Että siellä tarvitaan kuvaa ja tarvitaan kuvauspaikat. Täytyy miettiä ääni, sitten täytyy miettiä leikkaukset, tehosteet, näyttelijät, mitä tästä. Ja sitten sen kirjan kannalta niin täytyy olla aika selkeä kuva siinä, että mitä kuvaa ja mihin tarkoitukseen sitä käyttää. Että mulla se tärkein valinta tässä näin, kun puhutaan kirjasta, on, että noi videomateriaali, mitä tässä on, niin sen tehtävä on kuvittaa kirjaa. Eli nämä ei ole erillisiä klippejä. E-kirjassahan on, tai multimediakirjassa on sellainen hyvä puoli, että tähän voi laittaa informaatiota niin monella eri tavalla, että jotkut, jotka esimerkiksi haluaa ekaksi vaan plärätä, selata, niin ne löytää täältä, mitä luultavimmin varsinkin nuorempi polvi, ne selaa tätä ja sitten ne löytää tästä videon ja ne katsoo heti ekaksi sen videon. Ja tähän e-kirjaan on ollut sen takia hyvä laittaa se, että kun se on mietitty se rakenne tarpeeksi hyvin, että jos joku selaa kuvat, kirjat ja videon niin se päätyy sarjakuvaan, missä on tiivistelmä. Eli sellaisella nopealla selauksella saa tästä aika nopeasti kuvan, mistä me puhutaan ja mistä tämä kertoo.